Tuleeko semmonen video, missä ollaan niinkö jossakin kellarissa? Tulee kaikki kaikki ja suhina kuuluu. Me ollaan Sorvojan Manulla. Meidän mekaanikkojen tallissa. Kone on siinä. Tämä on se meidän varamoottori tosiaan. Ja täällä on JE männät. Puristus pitäisi olla kuulemma, ei ole nyt mitattu ollenkaan, että paljonko puristus on. Meille on valehdeltu, että se on 9 pinnassa, mutta tää ei näytä kyllä siltä, että se olisi, mutta mistä sitä tietää, onko se vaikka ehtoo. Ja Eagle Favis JE männät. Mitä on muuta se tekee? 2.8 kampiaksella on tässä. Itse en tykkää sitä 2.8 kampiaksesta, kun kampikulma nousee isommaksi. Mutta en tiedä, saa vähän miten pelaa. 2.5 meillä tulee sitten meidän toista moottorista sitten. Näkee nyt vähän, että miten tuo toimii. Tämä tosiaan tasapainotettiin kytkimelle kampiakselia amperin kanssa niin 9 tonnia asti. Ja venttiiliosekin riittää 8 tonnia asti, mutta saa nähdä mihin asti me kierrätetään. 7700 sitten se pian. Tulee tärinäitä kuitenkin niin paljon. Ei tiedä, ne selviää sitten myöhemmin. Kansio sitten täällä. Se on tyhjä tällä hetkellä. Se oikastiin ja sitten siinä oli venttiili ja oli vähän kierrosa, niin ne suoristettiin ne venttiilit, tai se ei suoristettu, ne oli niin vähäisen, niin sai tehtyä niistä venttiileistä vielä. Ja sinne on ajettu pikkusen erilainen seeti sitten tuohon, niin virtaa paremmin. Täällä on pakoventtiilit ja imuventtiilit. Venttiilijouset oli sitten, että niitä ei ollut ollenkaan sinne laitettu oikeanlaiseksi, niin ne on nyt sitten katsottu, että siellä on oikeat jousipaineet. Ne oli liian jäykät jouset tänne, että siellä oli antaa hydraulikkolupit sen takia periksi, kun ne oli niin jäykät ollut. Niin sieltä otettiin vähän tavaraa pois. Nämä on tosiaan Supertechin venttiilijouset, Supertechin titaniretainerit. Ja kansi on muuten aika lailla vakio, että sitä on pikkusen vain putsailtu. Ei ole sen kuin mitenkään isompia porttauksia tehty. Eikä tähän tehdäkään, kun tää on se varamoottori. Joka tulee kyllä olehen alakuusen meidän päämoottori, kun saa nähdä, että milloin me keretään se oikea toinen moottori sitten tehdä, mutta eiköhän me tästäkin saa jonkun verran sitten voida. Mä en kyllä mitään noita, päin ne oikein kokoisia. Niitä oli 2 vaihtoehtoa. 8 ja 6, mutta tämä on ainakin 6. Sehän piisaa sinne. 7 ja 6. Mikä? 7 ja 6. Eikö se olekaan 8 se iso? Ei, 7. Näin. Otetaanko pari imuusta kaveriksi? Pannaan pakoventtiilit muuhun. Noniin. Ne oli merkitty. Joo, mutta ei sillä ole väliä mihin ne tulee. Se on samalla. Joo. Niin se ainakin saa. No niin. Keskittääkö se yhtään sen? Vähän se keskittää. Vaihdokseen se? Vaihdat. Ja eipä se nyt hirviästi tule. Se tuntuu. Oho jaa. Kyllä mä luulen, että kun pakoset ollaan saatu laitettua, niin muista rupeaa menee paljon nopeammin. Näin lyhyellä matikalla niin minuutissa, jos laittaa yhden, niin me ollaan puolessa tuntia valmiina. Ja sitten kun pari sokkaa tipahtaa, niin... Mihin se on tuolla öljykanavassa? Jos on niin öljykanavaa, niin silloin se on tallessa. Meillä ei ole yhtään ylimääräistä.
Niin siinä ei ollutkaan mitään. Mä en sitä kutsunut, mutta se oli kyllä lupas. Oli tää väliä kun mun päästä. Tuskinpa se. Mikäpä se nyt olisi mennyt. Vitsi on molemmilla puolilla tekstiä. Mitä on? Molemmilla puolilla tekstiä näin yhtä kuin kaikki on pyörinyt sen. Se toimii molemmin. Oliko tämä, että oli tyhjä? Joo, siinä on se öljysuus. Se on reikä tuolla puhuessa. Jos muistan yhtään oikein. Onko sitä siellä? Jos siihen olisi nippu siis se kaiken koneeseen kanneen, niin se ei tipu vai? Kasataan tivisteellä. Syöppä sä Johan niin se on vähän raskas. Se on tullut siitä 2 milliä pakettia. Huha! Tää on nyt sama tiivistä mikä se toinenkin on. Tämä on se mikä meillä on hyllyssä autossa. Tämä on semmonen tiivistä, että kestää isän kapeli. Ei tämä ei oo se. Tästä on vielä vähän parempi. Mikä? Se 2 hampaa. Tämä on aika hyvä. Ei tiivistä itse sä voi. Tää kyllä voi muutaman kerran aukaista ja tätä. Kauhean oli sotki. Joo, nostetaanpa paikalle. Poju paikalle. Osaat. Eikä niin joo. Katso se Ohojärvi Juhasi. Se on tuuletta väärässä. Tää kahtoo ne liekkinen kattelu vielä. ARP Lupe. Meillä on viime vuoden moottorista jäänyt herkkua. Käytetään tämä loppuun. On pulteisa ja rikoisa ja joka paikassa. Sitten se on kohta öljyseässä. Niin nämä on tosiaan, tämä oli se käytetty moottori mikä me ostettiin. Ja sitten tätä puretaan se ja tehdään siihen se peruskorjaus, niin siellähän se levisi vähän kaikenlaisia juttuja. Eli siellä oli 6 venttiiliä oli vuotanut ja siellä oli ollut sitten ohi vuotua, niin se oli vähän kärsinyt joka paikka. Ja mun on niin hyvää keskittymisä, jos mä teen samalla. Älä väännä väärille jengoille. En vähän. Niin, tämä moottori on ollut ennenkin driftingin hommissa, mutta tosiaan nyt tuli meille ja tehtiin tähän sellainen pieni peruskorjaus. Siellä on uudet männänrenkaat laitettiin ja laakeroitiin uusiksi ja siinä tarkistettiin nuo kiertokangen kaulat ja niitä joutui vähän muokkaa ja kiertokanget painotettiin uusiksi ja kampiakseli tasapainotettiin ja uudet seetit ajettiin. Mennä pinnotettiin. Niin ja mäntiin laitettiin sitten pinnotus. Pinnotus nyt niin kestää, että on uudelleen herätys tälle. Katsoppa minkä näköistä. Niin. Tämä nyt toimii tai ei toimi. Kyllä se pitäisi toimia, on se nyt kaikki on tarkastettu kuitenkin, mutta ei se uusi ole. Niin ja kaikki mitaattiin, että kyllä se nyt Niin. Pitäisi olla hyvä. hyvä varamoottori. Hyvä varamoottori. Ja hydraulisilla nosteilla pysytään tässä. Ei ruveta tekemään kovia, että siihen toiseen moottorin tarkoituksena tehdä kovat nosteet.
Jenkeissä oli nyt, katsoin jonkun Formula T-videon, niin semmonen kunnon roottorimies, niin sillä oli tatuoitu tähän näin, niin kiristysmomentti, että mikä järjestys. Siinähän varmaan 30 puuttia. Ai minkä moottori? Vankkeli P13. Fiksu mies. Älä et saa. Silloin niinkö sille puolelle tulee tänne. Katsotaan, kun laittaa näin tähän paikalle, niin silloin menee tuo öljykanava, menee tuosta tuo. Kumpi se on? A vai E? Nyt sitä kahtella vielä, mutta käännä vähän enemmän. Ottaa siihen pulttiin kiinni. Siitä. Nättikö ne tipahtaa tuohon lattiaan? Paa vaan sieltä. Laitan vaan. Paa vaan. Pikku double checkit tähän väliin. Ja kumpi se nyt? Tämä on Se on E. E. Se on justiin vastaan. Joo, niin mä muistin, että se oli sillä, että se oli se. Kun täällä oli se A ja E, niin äkkiä voisi ajatella, että I ja extra. Se on sillä näin. Niin joo. Joo. Joo, ja nyt tää laittaa sitten. Sehän on varmaan sillä lailla, että se jää nyt siihen. Joo. Tämän päivän operaatio oli siinä. Saat sen vanauksen tuo ensi kerralla ja vanopot on dapperin paikalle. Putsata. Onpahan nyt hattu päällä. Sitten saa jatkaa sitten seuraavana. Tää hakijakko meillä ei ole vanoksen osia, kun tästä on otettu vanaus pois käytöstä ja me otetaan ehdottomasti se käyttöön. Että viime vuonnakin sitten oli niin paljon apua. Saatiin 200 nyttönen, kun me saatiin lisää. No 200 nyttönen saatiin penkissä sillä lisää. Laitetaan vanos käyttöön, mitä käy hakemassa rautiosta ne vanoksen osat. Sitten ruvetaan ajoittaa nokat siihen oikeaan paikkaan ja tekee sen loput. Kansi on nyt kiristetty paikalle ja siellä on semmoiset paikat. Uusi vesipumppu. Joo, sitten jatketaan.